Anna Everi, Suomi ja Pori. Ja Anna otti viime vuonna työnnössä pronssia 23-vuotiaiden Euroopan mestaruuskilpailuissa. Yhteistulosta kertyi 170. Hän sijoittui 7. Ja siinä viimeinen huikka naamariin. Juomaa ja valmennusporras Mika Tiainen. Tenho Tokola ja Tanninen siinä pyörivät Annan ympärillä. 82 kiloa on Anna Everin tempauksen aloituspaino ja hetken kuluttua sitten näemme, miten tuo kisa hänen kohdaltaan alkaa. Paine sinne selkään. Pystyyn! Loppuun asti. Ja näin Anna onnistuu ensimmäisessä tempauksessaan upeasti ja kyllä täytyy sanoa, että tuo aloitus oli häneltä erittäin vakuuttava ja helppo. Kun tuossa aiemmin päivällä soitin hänen valmentajalleen Markku Nykäselle tuonne Lahteen, niin Markku totesi, että Anna on elämänsä kunnossa. Ja se täytyy tässä vaiheessa sanoa, että Suomen painonnostojoukkue ja painonnostoliitto on näihin kilpailuihin satsannut todella paljon. Siinä Anna valmiina marssimaan lavalle. Mika Tiainen vielä siinä pidättelee hetken aikaa. Mika Tiainen tässä kuvassa hetken aikaa ja nyt peukut pystyyn Annan puolesta. 86 kiloa tangon paino ja toinen tempaus. Tuttuja komentoja siellä vasemmalla Tenho Tokola siinä, Milko Tokolan isä. Loppuun asti se. Tutut komennot. Ja ai. Pois sieltä lavalta Anna vaan äkkiä ja ai 3-0. 3-0 tämä nosto hylättiin. Ai, siinä se sattui kyllä pahaan saumaan nyt. No niin Anna, otappa sitten tuo 86 kiloa tällä kertaa suorille käsille ilman punnerusta, niin homma on hyvin pullat uunissa. Selkä tiukaksi siinä. Kunnon runttaus loppuu. Terävät tulikomennot siinä vielä Mika Tiaiselta ja nyt raudat ylös. Ai nyt. Nyt meni tekniikka tässä nostossa sekaisin. Agnes Chiget on pyytänyt 103 kiloa tankoon ja Anna Everi on pudottanut tuota aloituspainoaan 103 kiloon. Tällä nostolla Anna Everi menee Ison-Britannian Emily Godlin edelle kevyempänä, mikäli nostossaan onnistuu. Anna Everi, Suomi ja Pori.
Ja Petri Tanninen sieltä huutelee paineita kroppaan. Helposti Tanko rinnalle. Ja suorastaan naurettavan helposti Tanko suorille käsille. Tässä oli ainoastaan se tarkoituksena, että Anna hoiti tuloksen itselleen. Nyt hän voi sitten ruveta työntämään. Ehkä tuo tuomarilinja pelotti hieman. Ja nyt on se tilanne, että Anna Everin on työnnettävä tuo 106 kiloa suorille käsille. Yksi P-ryhmän nostaja on hänen edellään, Elena Loredana Toma. Nyt täytyy sisuntua ja näyttää, mihin suomalainen nainen pystyy. Kevyesti Tanko rinnalla ja nyt se työnnön ja saksin etujalka terävästi eteen. Hyvä Anna! Noin olisi pitänyt hoitaa tuo toinen työntö. Harmittavaisesti tuo huolimattomuus siinä kostautui. Tässä nähtiin, että rauta oli todella kevyttä Annan käsissä. Rauta oli todella kevyttä Annan käsissä. Olisi ollut mukavaa nähdä niin sanottu tiukka työntönosto. Mutta hyvä näin, 188 kiloa Annalle yhteistulosta tänään. Ja jos yleisesti lasketaan, kuinka monta urheilijaa Suomessa sijoittuu Euroopan mestaruustasolla 6 parhaan joukkoon, niin ei kaikki lajit huomioidenkaan, niin niitä kovin montaa ole. 6. siis Suomen Anna Everi yhteistuloksessa ja työnnössä.